Henkilö, vilpillisesti vai väkivalloin rajoitko? Eskiä vai yleisyyttä? Luopuneet, nimemuista markkina-aikaa. Hyviä kauppoja! Mä kävelen kaupungin rahaa. Minne? Tonne. Tämä on pitkä miekka. Miekkoita voi käyttää yhdellä tai kahdella kädellä. Se on sotilaan ase. Kiitos. Me olemme siis varusseppääkilta. Ja tässä oli pieni pala keskiaikaisia asetaitoja. Jos teillä on jotain kysymyksiä, niin olkaa hyvä. Meitä saa tulla tänne jututtamaan. Kiitos mielenkiinnosta. Tässä on semmoinen pitkä veivas, ei ole kotipäällä. Niistä monista historiallisista tekniikoista ne on ensisijaisesti sitä, että pyritään pistää johonkin semmoinen harniskan sisään. Jos se ei epäonnistu, niin pyritään kaataa vastusta. Ja se kaadussa on se hyvä puoli, että kun toinen on kaatunut, niin se on muutaman sekunnin, kun pääsee ylös, niin se ei pysty puolustamaan itse. Se on niin kuin jämähtänyt vähän paikalleen. Ja noiden maata omistavien haarniskoitujen miesten keskisessä sodankäynnissä yllättävän usein ei pyrikään tappamaan vastustajaa, vaan yritettiin ottaa vankeja. Eli se oli semmoinen tapa tehdä rahaa sodalla, että otetaan vastustajan ratsumies vangiksi ja sitten, koska sillä on kerran varaa haarniskaa, niin sitten sen suvulla on todennäköisesti varaa maksaa siitä lunnaita. Että ja joskus se itse asiassa jopa sodankäynnissä johti katastrofeihin, että sotilaat ei noudattaneetkaan sitä etukäteen sovittua suunnitelmaa tai strategiaa tai taktiikkaa, vaan kaikki ryntäsivät vihollisen armeijassa siihen kohtaan, missä niiden ratsumiehet, panssarimiehet on, koska kaikki halusi aina ottaa niitä vankeja mieluummin, koska ja varsinkin jos sillä osapuolella on suuri ylivoima, niin niistä tuntuu, että heillä on helppo voitto edessä. Niin nyt täällä sen sijaan, että surmattaisiin paljon vihollisia, niin on tärkeää päästä käsiksi niihin rikkaisiin miehiin siellä toisella puolella. Ja sitten se aiheutti ryysiksiä. Ja väkijoukot, jotka törmäilee toisiinsa, on vaarallisia toisille, jopa silloin kun ne on pukeutuneet tällaisiin peltipukuihin. Tavallaan jopa enemmän, koska se painopiste on ylempänä, niin sit jos tulee semmoista painetta isossa pakkautuvassa ihmismassassa työntää, niin kaadut helpommin. Itselleen sotaratsu, haarniska ja ratsumiehen aseet, niin saa verovapauden, kun se käy kerran vuodessa oman linnanlääninsä linnan päällikölle, joka on kuninkaan nimittäin virkamies, niin osoittamassa, että hänellä on hevonen on terve ja hän pystyy käyttämään aseitaan. Ja sitä sanottiin rälssiksi. Ja sitten keskiajan jälkeen syntyi semmoinen sosiaalinen luokka kuin aatelista. Täällä ei oikeastaan sitä termiä ainakaan käytetty niin vielä keskiajalla.
Ja sitten siitä rälsistä saattoi pudota pois, jos hevonen kuoli ja sulla ei ollut varaa ostaa uutta. Ja finanssit oli mennyt huonosti. Mutta se, että pelkällä rahalla ei saanut verovapautta, että esimerkiksi kaupunkien porvarit, niin riippumatta siitä, kuinka rikkaita ne olivat tai mitä ne olisi voineet hankkia, niin ne ei voineet saada sitä rälssiä, koska ne oli jo valmiiksi saaneet privilegiasta kuninkaalta siihen, että ne saa käydä kauppaa kaupungista. Pistää painorajoitukset siihen. Ettekö te lainkaan häpeä? Ei aneilla voi ostaa syntien anteeksi antamusta. Eikä etenkään ostaa lupaa tehdä lisää syntiä. Ei voi! No helppo. Kun lahjoittamalla rahaa voi muka sovittaa synnin, jonka sovituksen eteen tulisi paastua ja rukoilla viikkoja, tehdä jopa pyhiinvaellusmatka. Aneet ovat kirkon ikiaikainen tapa. Eli Clemens liikkuu nyt vaarallisilla vesillä. Minä en ole yhtä kuin säätökuntani, mutta on monia, jotka ajattelevat samalla tavalla kuin minä. Ja vielä tulee se päivä, jolloin te katkerasti kärsitte valheistanne. Uhkailetko kunia? Kirkko on mahtava. Ei sitä muutama houlukaan horjuta. Niinhän te luulette. Odottakaa vaan. Johdatte kansaa harhaan. Helvetissä on paikka varattuna teille! Antikristus! Hei! Lopettakaa! Kaikkivaltiaan Jumalan nimessä! Lopettakaa! Täällä te riehutte! Parjaatte toinen toistanne keskellä toria! Niin kuin pahan ilkisen poika Nulika. Tämäkö teidän mielestänne on kirkonmiehelle, sielunpaimenelle sopivaa käyttäytymistä? Mitä? Ja millaisen esimerkin te annatte seurakunnalle? Eli Clemens kiistää Kristuksen Paniikki Petrus on ahne sika! Kansa rypee synnissä, kun tämä uskottelee heille, että siitä selviää antamalla muutaman rovon kirkon kassaan! Se on oleellista!
Isompaa mutkaa tohon. Ei tarvitse olla. Kokeillaan. Joo,